mä järjestelen niitä, että isommat kynnet on tässä ja pienemmät tässä. Ja sitten mä päätän, kuinka monta lettiä mä teen. Eli mä teen nyt tästä kasasta 2 lettiä. No, mulla on 3 aina per kerros, eli tapahtuu näin. Ja otan 2 isointa. Mulla on kun mä vasuri, niin tää on työkäsi ja tää on lepokäsi. Niin mä pistän aina se joka tehdään työtä, niin sitten sen päälle. Ja merimies solmu. Eli paalusolmu. Mä saan se pysymään tuossa asennossa. Mulla on tuossa haava, niin mä en pysty pitämään hirveän tiukkaa kiinni, niin mä käytän työvälineitä. Seuraava pistän keskelle, ja kun mä vasemmalla teen, niin mä aina menen tällä tavalla. Nyt mä teen 2 kertaa homma, ja sitten mä laitan 2 sipulia lisää. Sitten katon ne, että ne on, ei nyt minä otin väärästä paikkaa, otetaan nämä. Vähän asentelen, että ne on nätin näköisiä. Otetaan tuo tonne piiloon. Ja tällä kädellä mä pidän sitten, että se on tiukka. Nyt kun nämä on puoli kuivia, niin tää löystyy vielä. Eli sen takia mitä kuivempi, niin sitä tiukempi nippu. Otetaan sitten tosta. No niin. Laitetaan. Ja sitten laitetaan koristeeksi. Me saadaan ne pienet sipulit sitten myös mukaan, kun laitetaan ne koristeeksi tänne. No niin. Tämä on semmoinen solmu, että kun tämä kuivuu, niin pystyy jälkeenpäin kiristämään. Että jos se löysä on, niin kun se roikkuu seinässä, niin se voi kiristää, niin se ei sitten tipu. Eli tällä tavalla kiristyy, kun se tulee löystymään. Ja otan ne ylimäärin pois. Eli tuo tuli ton näköiseksi. Yes. Eli sitten tehdään seuraava.